että päätin olla eläkeläinen, olin ollut vuoden verran eläkeläinen, mutta totesin, että en jaksa katsella pelkästään ikkunasta ulos, tietämättä asioista. Ja mitä enemmän sain tietää ja otin itse selville ohi meidän mediamme, joka ei kerro siis näistä asioista, sen vakuuttunemmaksi tulin, että mun paikkani on joukkovoimassa, eikä suinkaan siellä takarivissä, vaan eturivissä. Veroparatiisisuunnittelumme ja toimintamme, ne ovat koskemattomia, ne ovat valtiovallan erityissuojeluksessa. Olin itse pankkilainen taustaltani ja koin kaikkein epäonnistuneemman pankin romahduksen, joten tiedän mistä puhun. Et ilman joukkovoimaa me emme tule pystymään kaatamaan tätä hallitusta, tätä uusliberalistista kehitystä. Ja ilman yhteistä säveltä pois omalta mukavuusalueelta tulemistamme, niin me emme voita mitään, koska sen jälkeen, kun meidät on laitettu kuiviin, tulee raippavero, jossa tästä kuivin puseretusta hedelmästä, joka olemme me, verotetaan lisää, jotta me itse taas alkaisimme euron tuntipalkalla ryhtyä töihin. Joukkovoimaliike ei ole mikään vuoden projekti. Vaan tämän tarkoitus on mun mielestäni se, että me seuraamme, me valvomme meidän valtioitamme. Onko joukkovoima sitten poliittisesti kallellaan sosialismiin? Ei, tämähän on avoin liike. Oman talouteni romauttaisi 400 euron sähkölasku. Asun talossa, joka on sähkölämmitetty. Ja itse joudun sen maksamaan. Joten, vaikka olen perustuloeläkeläiseen nähden hyvätuloinen, niin en kestäisi ilman velanottoa edes 400 euron remonttia. Sanoisin sinulle perustuloeläkeläinen yhden asian. Sä et voi tietää, minä päivänä Alzheimerin tauti iskee sinun. Sinun ei kannata luottaa, että yhteiskunta pitää sinusta huolen. Yhteiskunta ei pidä sinusta huolta. Sinun ei kannata mielistellä enää päivääkään valtaa pitäviä, eikä uskoa heitä. He tietävät, mitä he puhuvat, mutta he eivät tiedä sitä, että joukosta on voimaa, joten lähde mukaan. Parannetaan sinunkin olosi.